tervehdys ihmiset. Tänään on kylmä, mutta onneksi tänään on myös paistanut aurinko niin koko päivän. Mä lähdin nyt kävelylle nauttimaan nätistä ilmasta. Mutta totta kai mulla nyt sitten ihan pakostakin tuli inspis tulla taas puhua teille. Niin tänään mä haluan puhua siitä, että nämä kaikki transhommat ja genderhommat ja tämmöiset, niin on todellakin kaikilta ihmisiltä pois. Myös niiltä sukupuolisekoilun ajajilta itseltään. Ja nyt mä haluan lyhyesti nostaa tiettyjä pointteja, että millä tavoin se on kaikilta ihmisiltä pois. Ja ensimmäinen on se, että tämä kaikki transsekoilu vie ihmisiltä ilon heidän omasta sukupuolesta. Eli se vie niin kuin ihmisiltä ilon heidän omasta biologisesta maailmasta ja heidän kehon ominaisuuksista, koska siis se nyt on aivan itsestäänselvä asia, että miehillä ja naisilla on biologisesti ja kehollisesti hyvin erilaisia ominaisuuksia ja niihin liittyy myös syvällisempiä merkityksiä. Niin tämä transsekoilu vie niin kuin ihmisiltä ilon nyt heidän omasta sukupuolesta ja sen ominaisuuksista ja sen oman sukupuolen kokemusmaailmasta ja myöskin siitä, että miten sä niin kuin liityt toisiin ihmisiin ja toisten ihmisten kokemusmaailmaan. Eli niin kuin se estää ihmisiltä sellaisen niin kuin samankaltaisten ihmisten kanssa yhteen liittymisen ja yhteen ryhmäytymisen, koska tämän transajattelun mukaan kaiken pitäisi olla inklusiivista. Eli silloin, jos on olemassa vaikka joku naisten ryhmä tai miesten ryhmä, niin silloin tämä sana mies tai nainen viittaa ensisijaisesti johonkin ihmisten identiteetteihin, eikä mihinkään biologiseen todellisuuteen. Eli silloin, jos meillä on vaikka naisten ryhmä, niin siellä voi olla biologisia miehiä, joilla ei ole oikeasti enää yhtään mitään tekemistä niin niiden biologisten naisten niin kuin elämän ja kokemusmaailman ja kanssa tai kehon kanssa. Niin, eli tämä niin kuin häivyttää ihmisiltä myös semmoisen niin kuin ryhmäytymisen ja toisiin liittymisen. Ja totta kai sitten se niin kuin heikentää ihmisten omaa sukupuoli-identiteettiä. Et se on semmoinen yleinen harhaluulo transporukalla, että niin kutsutuilla cis-ihmisillä niin ei olisi sukupuolensa kanssa mitään ongelmia. Tai että cis-ihmiset mukamas ei tarvitsisi sukupuolen vahvistamista. Kyllä ne tarvitsee, kaikki ihmiset tarvitsee. Että siis sukupuoli ja kaikki siihen liittyvät sekä fysiologiset, sosiaaliset että kulttuuriset asiat on ihmisen elämässä hirveän herkkä alue. Ja kaikki ihmiset tarvii niihin vahvistusta. Ja myöskin siihen sukupuoleensa kasvamista. Eli he tarvitsee siihen myös niin kuin sosiaalista tukea. Ja jos kaikki on vaan niin kuin epäselvää, semmoista mössöä ja massaa, missä millään ei ole mitään merkitystä ja kuka tahansa voi olla mitä tahansa, niin se on ahdistava ilmapiiri, se on sekoittava ilmapiiri. Toinen asia, jonka tämä transsekoilu estää, on sitten toisten ihmisten sukupuolesta nauttimisen. Erityisesti nyt sitten oman puolison sukupuolesta nauttimisen. Että valtaosa ihmisistä niin on semmosia, että he on niin kuin pariutumismielessä kiinnostunut ainoastaan vastakkaisesta sukupuolesta tai sitten homojen kohdalla niin omasta sukupuolesta. Eli valtaosa ihmisistä ei ole semmosia, että niin kuin niille on, niille sen niin kuin kumppanisukupuolella ei olisi väliä, vaan ihmisillä nimenomaan sen kumppanisukupuolella on väliä. Ja noissa tuommoisissa romanttisissa ja seksuaalisissa ihmissuhteissa ei ole kyse ainoastaan siitä niin kuin seksiaktista, eli siitä, että hakataan tietyn mallisia vehkeitä yhteen, vaan siinä on kyse myös niin kuin kahden ihmisen kohtaamisesta, semmoisesta niin kuin syvällisemmästä yhteenliittymisestä, johon totta kai liittyy semmoinen hyvin syvä ja intiimi kehollinen aspekti, niin siihen liittyy myös niin kuin henkinen aspekti, joka usein on vähintään yhtä syvä tai syvempi kuin se niin kuin fyysinen aspekti. Ja mä oon
Siis mä tiedän esimerkiksi, että monille heteroille semmoinen niin kuin maskuliini-feminiini jaottelu ja semmoinen maskuliinin ja feminiinin yhteenliittyminen on niin kuin jopa erittäin hengellinen kokemus. Ihmiset voi oikeasti niin kuin nauttia sukupuolirooleista ja ihmiset voi nauttia niin kuin siitä, että he niin kuin saa olla sitä sukupuolta, mitä he on. Ja he myös nauttii siitä, että heidän puoliso on jotakin muuta sukupuolta kuin mitä he itse on. Tai siis vastakkaista, koska sukupuoli on vain kaksi. Kun taas sitten homoille se semmoinen voimakas hengellinen kokemus sitten taas tulee siitä samuudesta. Eli se, että niin kuin ne kokemusmaailmat ja kehot on samanlaisia, niin siitä sitten syntyy semmoinen niin kuin hyvinkin syvä kokemus. Esimerkiksi siis mä oon mun lesboudesta niin kuin tähän aspektiin liittyen niin kirjoittanut mun blogissa semmoisen vähän pidemmän postauksen. Mä linkkaan sen tuohon alas. Niin mulle niin kuin se, kun mä tajusin, että mä oon niin kuin oikeasti täysin lesbo, niin siis se oli suorastaan hengellinen kokemus. Ja nyt tämä transsekoilu sitten niin kun, pakottaa ihmiset, mikä se on se sana, siis se niin kun, transsekoilu niin kun, ei kunnioita ihmisten intiimejä rajoja tai intiimejä preferenssejä, koska transporukan mielestä ihmisten seksuaalisuuden pitäisi olla inklusiivinen. Ja kelatkaa nyt tätä ajattelutapaa, että seksuaalisuuden kuuluisi olla inklusiivinen. Eli ihmisten jotenkin kuuluisi ja pitäisi, heillä olisi niin kuin velvollisuus hyväksyä heidän intiimeiksi partnereiksi sen sukupuolisia ihmisiä, keistä he ei ole kiinnostunut. Ja tämä pätee siis sekä homoihin että heteroihin. Myös niin kuin heteroita on painostettu siihen, että heidän pitäisi ottaa samansukupuolinen niin ihminen kumppaniksi, jos se henkilö sattuu olemaan jotenkin transidentiteettinen. Ja totta kai siis mitään homojen tilojahan ei ole enää olemassa. Et SETA ei ole homojärjestö. SETA on transjärjestö, tai se ei ole oikeastaan edes transjärjestö sen sanan alkuperäisessä merkityksessä, koska siis huoma tällä nykyisellä transsekoilulla ei ole yhtään mitään tekemistä edes sen niin kuin varsinaisen transsukupuolisuuden kanssa, vaan tämä on nyt jotain niin kuin yleistä sukupuolten hämärtämistä, mikä ei ole sama asia kuin transsukupuolisuus. Eli tässä niin kuin transaktivistien tavoitteena näyttäisi olevan joku semmoinen ihme maailma, missä niin kuin kaikki ihmiset olisi halukkaita panemaan ketä tahansa. Eli niin kuin ihmisillä ei saa olla rajoja eikä preferenssejä, mikä on siis niin kuin suoraan sanoen niin kuin pelottavan vaarallinen tapa ajatella. Mä oon esimerkiksi ihan satavarma, että ne nuoret, ketkä on siis nyt teinejä, niin jotka siis semmoiset nuoret, ketkä sotkeentuu tiettyihin porukoihin, joissa tämä tämmöinen gender-ideologia on vahvana. Niitä on siis useita semmoisia piirejä, joissa niinku gender-ideologia on käytännössä niinku normaali. Nörttipiirit esimerkiksi, ja SETA tietenkin. Mä oon ihan satavarma, että monet tämmöiset nuoret, ketkä siis on nyt teinejä, niin 10-15 vuoden kuluttua, niin niistä monet on niin kuin oikeasti traumatisoitunut. Ja todennäköisesti on paljon mediassa sitten semmoisia tarinoita, missä joku semmoinen nuori, kuka on sotkeentunut näihin piireihin, niin kuin tulee esiin sen kanssa, että miten ne vaan niin kuin sotki hänen koko identiteetin ja käsityksen maailmasta ja ihmisistä ja elämästä. Ja miten hän traumatisoitui siitä, kun painostettiin seksisuhteisiin sellaisten ihmisten kanssa, keiden kanssa hän niin kuin ei olisi halunnut olla ja tällai. Ja sitten, että hänet manipuloitiin niin solmuun, että hän ei edes ymmärtänyt, mitä tapahtuu. Koska siis manipulaatiotahan tämä kaikki on. Et mä suosittelin teitä kaikkia menemään Twitterissä semmoiselle tilille kuin Villi Kolibri. Niin hän on siis tämmöinen nuorehko tyyppi, kuka on itse ollut sotkeentunut näihin porukoihin ja hän on irtaantunut sieltä ja hän hyvin paljon avaa sitä
niin kuin ajattelutapaa taustalla siinä, että miksi hän sotkeutui sinne ja miksi hän irtaantui siitä. Se on aika mielenkiintoista settiä, mutta myös hyvin huolestuttavaa, siis että tämmöiset ulostulot niin kuin mun mielestä on aika karmeita, siis että ne niin kuin kertoo vain huonoa tietyistä porukoista. Mutta jos jatkan aiheesta, niin mä mainitsinkin jo seuraavan, mikä on ihmisiltä pois transsekoilun takia, eli homojen tiloja ei ole enää olemassa. Eli homot ei saa enää olla homoja. Kaikkien pitäisi olla biseksuaaleja. Kaikkien pitäisi hyväksyä kaikki. Ei ole enää olemassa homomiesten tai lesbonaisten vertaistukiryhmiä, koska ne on kaikki transryhmiä. Ei ole enää olemassa miesten bileitä tai naisten bileitä, koska ne on kaikki niin kuin, kaikkien bileitä. Eli niin kuin, ja sitten deittiapit on, niin siis homoille ja lesboille tarkoitettu deittiapit on täynnä transporukkaa, eli vastakkaisen sukupuolen yksilöitä. Ja kaikki homojärjestöt on täysin transporukan valtaamia. Ei niin kuin ole niin kuin olemassa enää mitään niin kuin homojen omaa. Meidät on niin kuin ajettu ulos meidän omista piireistä ja meidän omista järjestöistä. Ja sen takia mä tällä hetkellä niin olen rakentamassa uutta järjestöä Suomeen, joka on siis niin kuin oikeasti homoille. Että tää transporukka pysyköön siellä setassa, että heillä on erittäin iso järjestö. Pitäköön hyvänään setan, että me aloitetaan kokonaan uusi. Ja mä olen jo aloittanut lesbonaisille suunnattujen tapahtumien järjestämisen, että jos olet lesbonainen ja et halua enää olla setassa, niin liity meidän porukkaan. Mä jätän linkin tuohon description boxiin, että mitä voit käydä klikkaamassa ja katsomassa, että mutta joo. Sitten seuraava asia, mikä on sitten kaikilta pois, on se, että tää genderporukka tekee niin kun asioista kauhean militanttia. Siis semmoista, että me ei niin kun voida olla vaan sillä niin kun yleisesti suvaitsevaisia, vaan että ihmisiä niin kun pitää painostaa olemaan tiettyä mieltä asioista. Mä oon niin kun, esimerkiksi siis mä oon nuorena harrastanut paljon roolipelejä. Ja sitten olin tommosissa nörttiporukoissa mukana. Ja kun mä olin tosi paljon nuorempi, niin mulla oli vuoden kohokohta yksi semmonen iso semmonen nörttitapahtuma, jos mä aina joka vuosi kävin. Mutta yhdessä kohtaa mä sit olin 10 vuotta pois sieltä. Kunnes sit olikohan se 2018 vai 2019, kun sit mä menin niinku siis ekan kerran 10 vuoteen niinku uudestaan sinne. Ja se oli ihan muuttunut. Se oli ihan siis genderismin valtaama. Esimerkiksi sinne oli tullut sukupuolineutraalit vessat. Ja vessojen ovessa oli siis ihan erikseen lappu, jossa oli pitkät litaniat tekstiä. Mä en enää muista sanasta sanaa, mitä siinä sanottiin, mutta siinä niin kuin jotain siis sössönsöötä just siitä, että täällä ei syrjitä ketään identiteettien takia ja blä blä. Ja sitten niitä samoja lappuja oli siis niin kuin muuallakin siellä tapahtumassa. Sitten näissä tämmöisissä tapahtumissa on yleistä semmoiset niin kuin käsityöläisten myyntipöydät ja taiteilijoiden myyntipöydät. Niin se oli ihan täynnä pride-krääsää, mitä siellä ei aiemmin ollut ollenkaan. Ja noita sukupuolineutraaleja vessoja ei siis ikinä ollut. Että nämä tämmöiset tapahtumat on niin kuin ollut aina tosi liberaaleja. Että siellä on aina ollut niin kuin ok semmoinen niin kuin sukupuolirajojen rikkominen ja tämmöinen. Niin ei siellä ennenkään tarvittu mitään turvallisia tiloja tai sukupuolineutraaleja vessoja. Ja niin kuin mistä nämä nyt mukaan yhtäkkiä tuli? Ja tämä sukupuolineutraalius nyt muutenkin on semmoinen, että niin kuin, se niin kuin ei tunnusta ihmisten eroja, siis ihmisten semmoisia niin kuin muuttumattomia biologisia ja psykologisia eroja. Ja kaikki ihmiset vähän niin kuin pakotetaan semmoiseksi yhdeksi isoksi mössöksi massaksi. Et esimerkiksi siis nämä sukupuolineutraalit vessat ja sukupuolineutraalit pukukopit on niin kuin siis tämmöinen, mitä mä oon siis aina inhonnut niitä, siis myös jo transaikoina, niin mä oon vihannut sukupuolineutraaleja vessoja. Niin esimerkiksi Helsingin yliopistolla on semmosia alueita, joissa on vain unisex-vessoja. Ja niin kun sä menet sinne vessaan, niin sä niin näet niiden ihmisten naamasta, että miten paljon niitä ahistaa olla siellä. Siis niin kun,
niin herää kysymys, että minkä takia semmoiset vessat on sitten niin kuin ylipäätään rakennettu sinne. Että onko tyyliin, että koko kampuksella on joku kaksi äänekästä aktivistia, ketkä on vaatinut, että nyt täytyy tulla unisex-vessat. Ja sitten koko muu porukka haluaa vaan olla trendikästä ja woke, ja sitten on jo, että joo, totta kai laitetaan. Vaikka oikeasti, niin kuin jos me tehtäisiin joku galluppi, että kuinka monta tyyppiä haluaa käyttää niitä vessoja, niin mua kiinnostaa, että mikä olisi sen galupin tulos. Ne on siis hyvin awkwardeja paikkoja ja mä vältän menemästä niihin itse. Ja mä tiedän, että tosi moni muu tekee samaa, että ne ei vaan niin kuin halua käyttää niitä sukupuolineutraaleja vessoja. Ja tästähän on sitten just naisten oikeuksista ja naisten turvallisuudesta ja tällaisesta on sitten tosi paljon ollut totta kai puhetta liittyen nyt tähän asiaan, koska niin kuin tämmöiset sukupuolisegregoidut tilat ei ole enää sallittuja tämmöisessä transmaailmassa, koska ihmisten identiteetit painaa enemmän kuin se fysiologinen sukupuoli. Mikä on siis yksinkertaisesti vaan ihan älytöntä, mutta mä nyt en mene tässä videossa siihen enää, tulee liian pitkä. Koska seuraava asia, jota mä haluan alleviivata, eli se, kaikki tämä sekoilu on pois myös näiltä sekoilijoilta itseltään. Ja se, että miksi se on niiltä pois, johtuu siitä, että koska tämä on kaikki siis todellisuuden pakenemista. Tämä on todellisuuden kieltämistä, todellisuuden pakenemista. Ja ihminen voi paeta todellisuutta ainoastaan tiettyyn pisteeseen asti. Ja siinä kohtaa, kun sitä ei voida enää paeta, niin sit se räjähtää silmille. Ja se räjähtää silmille hyvin kovaa. Ja nämä ihmiset itse kärsii siitä, koska mä nyt haluan alleviivata sitä, että kukaan terve ihminen ei käyttäydy niin kuin transaktivistit käyttäytyy. Elikkä se, että ihminen dissosioituu hänen kehostaan ja muista ihmisistä ja maailmasta ja sen realiteeteista näin pahoin, niin se on oire jostakin. Ja nyt sen perusteella, mitä mä nyt oon tosi pitkään tarkkailu transporukkaa ja heidän käyttäytymistä, niin siis siellä on ihmisiä, keillä on oikeasti tosi rankka tausta. Heillä on paljon traumaattisia kokemuksia, sit muita mielenterveyshäiriöitä, kuten just masennusta ja ahdistusta ja itsetuhoisuutta ja tällaista. Eli semmoista, mihin he tarvii apua. Mutta he ei sitä koskaan saa, koska se kaikki energia nyt menee tähän transaiheeseen. Ja jos et ole vielä lukenut mun blogissa olevaa pidempää kirjoitusta tästä, niin mä linkkaan sen tohon alas. Eli nämä ihmiset ei kykene jostakin syystä kohtaamaan semmoisia elämän perusrealiteetteja. Ja he pyrkii pakenemaan niitä. Ja he on vienyt tämän asian niin pitkälle, että he on niinku yrittänyt, että he niinku yrittää saada koko yhteiskunnan niin sen heidän mielensä mukaiseksi. Eli toisin sanoen heillä on niin kipeitä asioita tässä elämässä, että he ei pysty kohtaamaan niitä, joten se keino, millä he pakenee niitä, on pakottaa kaikki muut sellaisiksi, että näitä ikäviä kokemuksia, niin kuin triggeröiviä asioita ei tulisi vastaan. Eli he yrittää paeta traumatriggereitä. Ja he pystyy pakenemaan niitä vain tiettyyn pisteeseen asti, koska on olemassa tiettyjä realiteetteja, jotka ei katoa maailmasta. Ja jos mä nyt annan kolme kaikkein isointa. Ensimmäinen on se, että biologia ei katoa. Eli sä et voi vaihtaa tai muuttaa sun biologista sukupuolta. Sun biologinen sukupuoli on totta. Se tulee olemaan totta ikuisesti. Transhoidot ei vaihda sun biologista sukupuolta. Toinen on se, että maailma on sukupuolittunut. Ja mikään määrä sukupuolineutraaliusvouhotusta ei muuta sitä tosiasiaa, että maailma on sukupuolittunut. Ja kolmas asia on se, että ihmisten seksuaaliset suuntautumiset ei ole inklusiivisia. Sun täytyy vaan hyväksyä se, että tässä maailmassa on semmosia ihmisiä, ketkä eivät halua deittailla sua sun biologisen sukupuolen vuoksi. Ja mitä nopeammin sä pystyt kohtaamaan ja käsittelemään ja prosessoimaan nämä kolme asiaa, niin sitä helpompaa sulla itselläsi on. Ja jos me nyt lähdetään niin kuin yhteiskuntana siihen, että me niin kuin lähdetään tällaisten järkkyneiden ihmisten keisarin uudet vaatteet harhaan mukaan, niin me tehdään vahinkoa niille ihmisille. Koska siinä kohtaa, kun heidän on niin kuin pakko kohdata se todellisuus, niin se on niin, niin kuin
se tulee olemaan niille niin vaikeaa, että niinku se seuraukset ei varmasti ole kauniita, koska nyt mä alleviivaan sitä, että nämä on jo valmiiksi sellaisia ihmisiä, jotka on järkkyneitä. Eli he tarvii apua. He tarvii terapeuttista apua ja tukea. Ja se apu ja tuki heidän ongelmiin ei ole se, että heidän kehoja lähdetään muokkailemaan ja että todellisuutta lähdetään kieltämään. Ja tämä tämmöinen, mitä nyt tekee koko ajan, että ihmiset hokee, että ei ole keneltäkään pois, kun tehdään sitä ja tätä. Ja se on myös manipulointikeino. Tämä on niinku, tähän koko asiaan liittyy niinku niin iso määrä manipulointia, että tämä on niinku ihan siis niinku käsittämätöntä, että miten nämä jutut on ikinä voinut mennä läpi. Ja nyt se, millä tämä loppuu, on se, että te lopetatte sen. Te vaan toteatte nyt heti kaikki, että me ei kuunnella tätä enää. Ja niin kuin nyt riittää. Se loppuu vain sillä, että ihmiset ei enää kuuntele. Mut joo, tää video on jo liian pitkä. Täällä alkaa tulla hämärää pikkuhiljaa, niin jatketaan tästä ja muistakin aiheista seuraavilla videoilla. Muistakaa liittyä mun klubiin, jos ette ole vielä liittynyt. Että meidän Discord-ryhmä pyörii tälläkin hetkellä ja muitakin etuja tulee. Kun mä vaan nyt saan semmosen järkevän työaikataulun itselleni tehtyä, että mä saan ruveta tekemään asioita. Koulu alkaa taas. Mulla oli jotain tosi kuumattavia matikan kurssia. Jees, apua, mun käsi jäätyy, mutta joo, hyvää päivän jatkoa kaikille. Tuli lumisade. Mä peityn hiljalleen lumeen.